Yrittäjäsarjan palkinnon tulee jakamaan Katrinin Key Account Manager Sebastian Lindberg. Iltaa kaikille. Yrittäjäkategorian finalistit ovat Yrittäjä Teemu Knuutila, Hiekkadyyni Oy, Teemu Lauri, Jalmar Sukapää, HF Restaurants et TF Restaurants Helsinki. Joakim Parkkonen, Resta Team Ravintolat Hämeenlinna. ja yrittäjäkategorian voittaja on Vinnaren är. The winner is Teemu Knuutila. Aikamoisen pommin tiputitte. Vähän suurempi vielä kuin se puhelu, että kerrottiin, että me ollaan ehokkaana. Aivan mahtavaa. Haluan omasta ja yhtiökumppanien Hanna Saaren ja Auli Syppärillä puolesta kiittää koko Hiekkadyyni Oy henkilökuntaa kuluneiden vuosien varrella. Tämä pysti on kaikille meille. Kiitos ystävät, yhtiökumppanit, kollegat ja kaikki muutkin, jotka olette meitä äänestänyt. On huikea hetki. Huikea hetki meille, huikea hetki Kalajoelle ja huikea hetki koko pohjoiselle Suomelle. Kiitos.